Anyylo tässä, terve ja tervetuloa seuraamaan Elder Scrolls Legends-pelisarjaa. Edellisen kerran jälkeen niin pelivideo toi sellaisen kohtaan, että pitää valita kahdesta kortista. Käytännössä Lore kertoo, että valitsenko tuon Orbin, jolloin Tyr kuolee, vai valitsenko Tyrin. Ja musta tuntuu, että mä tämän tässä kohdalla niin ottaa 4 manaa 5/4 Prophecy Breakthrough ja Guard. Legendary-kortti, niin olkoon Tyr, jonka henki pelastetaan. Ja pelihän tosiaan on Hearthstoneen tyylinen korttipeli, missä sanoit, että ehkä aavistus enemmän syvyyttä kuin mitä Hearthstoneessa, että pikkusin joutuu niin erilailla miettimään asioita. Ja ihan vaan kiva vaihteluainen niin Hearthstone itselle ainakin ollut. No niin, katsotaas. Pitäisikö meidän ottaa tuota Band of Survivors edelleenkin? Ai niin, pakka olisi pitänyt editoida sen verran, että lisäät se Tyr sinne. Mä en usko, että se on automaattista. Minä saan aloittaa. Mediikki on hyvä. Friendly, tää on kyllä ihan kova oloinen, mutta nyt on tosi paha. Tosi paha valita. Kaikki oli hyviä. Okei. Tääköhän mä tekisi. Katsotaan tuo kakkoskierros, tulisiko sieltä parempaa korttia, kun näistä menee toi 02 puffihukka. No ärsyttävä. No. Sitähän puffatti. Mitäs mä nyt tekisin? Tästä tulisi yksi hetkinen. Tehdäänpä näin. Tokihan mä saan tätä itsekin buffattua, mutta laitetaanpas tää tänne puolelle ja buffataan toikin. Elikkä nyt siellä on ihan buffatut ukot. Tolle jos sais vielä jonkun muu herkku, niin oispa hyvä juttu. Jos ei saa, niin sitten ei saa. Hyi helkkari. Oo, Tyr tuli saman tien. Tämähän kuolee tohon välittömästi, mutta toisaalta tää tekee enemmän damakea kuin toi, niin lyhyenpä se tänne puolelle. Tämähän ei kuole vielä tähän, koska tää tekee vain 4 damakea. Mutta aina kun se hyökkää, niin se tekee 2 extra damakea. Toi nyt ei oo kyllä hyvää juttu. Mietitään pääs. Elikkä tää nyt tiputtaa sen 5, ensi kerroksella 4. Mä en saa sitä ihan vielä, mutta yritetään. Kyllä se jossain kohdalla se tippuu ja samaan aikaan me tolla päästään tempaseen 5. Tällä nyt tehdään toi. My friend would like to say hello. Okei. Okay. Okei. Heavy battle axe. Pitäisköhän tässä nyt ihan suosilla niin ruveta vaan leipoo. Hei. Eiks tää nyt tarkoita niinku, että kun pelaan sen näin, niin tällä mä oon huolehtellut tota. Noin. Ja. Se on yhdessä hittarissa ja let's näillä leipoo tänne. Mä olisin kyllä voinut ottaa tuolta myöskin ton battle axen, mutta laitetaan se ensi kierroksella, niin se tekee 9 damagea. Jei.
tonne 5-3. Joo. En mä ehkä tota vitti tappaa. Taas kyllä vekkuli tälle puolelle, niin eiköhän me tehdä näe, että... ei välitetä tosta ja puffata toi. Let's do this. Lyö reilusti lätty. Tell me where it hurts. Vastustajat on kyllä paljon kortteja, mutta siellä on 9 hittarejä jäljellä. Tällä puolella ei ole ketään jäljellä. Toki sieltä saattaa nyt joku inhottava. No kyllä aika hyvin puffaa toikin. 10. Nyt rupeaa näyttää pahalta. Mutta oliko se siinä? Kato, kyllä muut osaa puffata. Ja... Let's do this. Noin. No ei se kaukana ollut. Tosi hyvin puffas kyllä mutta itse puffasi enemmän. Jei. He's hurt, but he'll live. He's in no shape to travel. Leave me. You need ihan to get back. Kyrr otti vähän lämää, eikä ole matkustuskelpoinen. Kato taas. Eiköhän me tästä eteenpäin päästä. No niin, mitä se rewardeja sain? Jeesardeja. Oho, pakka. Legendary. Goldbrand. Supportti. Okei. Tämähän on ihan hyvän näköinen. Eli ekalla kierroksella tekee 2, tokalla 4 ja kolmannella 6, jos oikein ymmärsin to. Look, the Emperor's guards. Someone's killed them. Voi voi voi, joku on tappanut hallitsija vartijat. Jaksanko mä kattoo? Ei pakko katsoa se pakka. Tai siis kun saatiin lisää kortteja, mitä herkkoa täältä löytyy. Niin. Ja kesät kelpaa. Siinä oli se rare. Oliko se nyt se ainut rare, mitä tässä pakassa on? No pari rarea. Okei. No niin, eli ei legendaryjä siis. Sitten jatketaan storya, mitä ei ole enää hirveän monta chapteria jäljellä. 1, 2, 3. Ja tää oli hyvä pakka. Tässä oli sen verran akrone, että... Et, katsotaan. Mitä salamurhaajia. Tää nyt on tietysti taas joku semmonen innoitus, että tulee pahaa mieli heti. Mä melkein pidän tän. Hyviä alkupään kortteja, mähän saan täältä nyt samaan tien. Samaan tien täältä Stelteri-ampa, jota mä rupeen puffaamaan. Puffaamaan. Kakkoksen kierroksella mä saan siitä 4-4. Mikää? Summon deal one damage. Ja tuohan ihan väärin. Lyö nyt toista tolleena. Joo, ei, kyllä me sitä puffataan samaan tien. Samaan tien. Now you'll pay. Kipasehan sinne noin. Eikä muuta. Come and visit your judgment. Yksi vitonen charmeri. En tarvii ehkä välittää tosta pätkääkään. Ennen kutoskierrosta. Ehkä laitan tänkin tälleen leinille. Toki sinne voi olla, että se puffaa noin taas johonkin hirveen mörökölliksi, mutta... Sit se sen tekee. Tässä vaiheessa niin...
hakataan tolta leiniltä ja tältä meillä tulee vain yksi damage. No kylläpä nyt sieltä niinku hakataan naama. Tosi monta korttia poltti, vaikka jo niinku ui. Toi on jo hyvä. Ehkä mä ton 91 laitan tolle leinille ja se on stealthissä. Mä kovasti toivon, että sillä ei taas mitään kikkakolmosia, että... No oli. Inhotus. Okei, Mitäs me tekisi? Awaiting orders. Ja Banda curse you. Siis tää, joo. Steltti mörökölle ja saa rätkytä. Mutta ajattelin, että mä laitan tän tonne ensi kierroksella, niin se tiputtaa sitä ton leinin tyhjäksi. Jos ei se tapaa sille mutta... Uus vaan näitä yhden hittarin mörökölle. Kiitos. The day is mine. My arrow shall fly true. Sinä tulet sieltä. Ja there is plenty for all. Eli ihan sama kumpi lyö noista noin, niin tämähän sen tappaa. I hear and obey. Tällä tipautellaan tuolta. Kaksi hittaria pois. Runeen sai AO. Force is my strength and my courage. Okei, inhottava 3 tonne, mutta tuolta saatu on sitten. Get them! Teach you to mess with me. The forest is my strength and my courage. No hyi, kun se laittaa tonne noita. 9 damakea tolle puolella. Tänkäl... Ja liithali. Oi paska. Katotaas. 9 manaa. Mä saan ton. Täällä on niinku 10 damagea tällä puolella. Tällä puolella olisi kanssa 10 damagea, jos mä laitan. Noi, kyllä me tehdään näin. Otetaan manaa, otetaan vielä toi tonne noin. Liipastaan tuonne. Katsotaan. Jännityksellä tiivistyy. Tällä puolella on paljon damagea, mutta toisaalta kun täällä ei ole mörökölle ja täällä näin, niin ei sillä ole ihan silleen merkitystä. Ja siinähän on jo liithalit. Oli liithali. Mut katsotaas. Hehe. Eikös tää nyt mene niinku tälleen näin, että puffataan tota. Noin. Ei sinä ihan varovasti tällä crushing blobilla sitten lopuun. Tosta. Tää on kyllä kiva. Siis just se arvioida toi toinen leini, että tuleeko sieltä niin paljon damakea, että kannattaako mun sinne laittaa mörökylleen vai puffata niin, että mä pääsen itse siinä damakessa eilen. Thank the divines. The emperor will live. Okei, hallitsija ei kuollut. Saatiin viime hetkessä noin salamurhaajat. Siellä noin. Niin estettyä nää. You have proven a mighty warrior. Take my armor. Oo, nyt sä haarniskat tuolta hallitsijalta. Lead the battle in my stead.
The fate of the Empire is in your hands. Oh. Onks legendary buffia tullu vaassa? Lisää sardeja. Oho, sataa. Täällä on Epix Mörökölli. Distory Wounded Enemy Creature. Tästä ääntä löytyy. Rapitcher. Joo. Kortin nostokortti. Toikin on ihan hyvä. Free from prying eyes, the Imperial forces launched a surprise attack from the west, followed by a similar attack from Chaitanol. The hero would then lead the charge to the city gates. Well, in that armor, you certainly look like the Emperor. Yeah. Form up on the Emperor! Charge! Hyökkäykseen. Toka vika chapteri. Ei vaikka... Epilogi. Onko sitä enemmän vielä, mutta... Katot. Band of Survivors. Riittävästi äskenkin tuli damaakeen. Antapa mennä. No niin. Okei. Optiot on rajautettuja, kunnes päästään portille asti. Mikä 0-6 on? Okei, eli tätä me haluttais vauhdilla. Ah, niin ei saa toiselle leinille etessä summittua. Tota mä tarvii, toi oikein hyvää ja... Susi Hukkanen on vähän semmonen, että... Mä sanoisin, että tää on tässä kohdalla ehkä tyhjä arvo, mutta se on toisaalta se on varmasti kahden manaan kortti, niin... Eletään sen kanssa. Nyt tuli joku kiva yhden mana. Ei tullu. No hei, itse asiassahan tää on hyvä. Mähän saan nyt, että susi tonne ja tällä puffataan ensi kierroksella. Eiks niin? Vai susi tonne ja tää, niin mä saan vähän enemmän damaakin. Se voisi olla melkein semmonen. Tell me your injuries. Ja siellä puffataan. That's close enough. Ei saa puffata tolleen. Noniin. Nyt Sargerin mörökölle. Noin. I'm ready for anything. Ja me tehdään 5 damaakea tällä puolella näin. Eli tää alkaa vaikuttaa hyvältä. Steadfast, brothers. That's close enough. Innoittavia. Tell me where it hurts. Toisaalta tässä nyt vois katsoa sen, että saisinko mä tältä puolelta, niin... Mikäs tää oli? 6-2. Mä oon illottamassa 6-2 tälle puolelle. I'll mend the wall. Ja katsotaan tältä puoleltakin näistä jonkun ison saa sitten poistettua tolla. Eli. Gore and glory. Sieltä tuo mäkeä ja naamaa kohti. 4 hittaria ollaan perässä. Tällä puolella 11 damaakea, tällä puolella 8. Eikö se silloin mene ihan hyvin? That's close enough. Oh, ja tyr. Rimmu voisin laittaa hyvinkin tonne hidastukseen. Se toimi sillä erittäin hyvin. Ja nyt jos itse tarkkoja ollaan, nyt mä saan puffattua sitten. Hetkinen. Neljä. Miks tää mennään? Puffaa itse. Ja sitten puffaa itse sisään. Noin. Elikkä toi kuolee ja toi ei kuole ja tältä puolelta, niin katsotaas nyt sitten. Tällä lyön, niin menee kahteen, joo. Otetaan tolla. Eli jos tänne tulee joku guardi, jos se saisi prophesy-kortin, niin otetaan toi pieni. Yes.
Vielä näyttää hyvältä. Ilää tapaa mun kortteja. No niin, molemmat lanit hallussa. Ja. Awaiting your command. Mä melkein laitan tänne kummallekin puolelle varmuuden vuoksi. Eli my blade is thirsty. Tosta tulee yksi runekortti. Sitten se on ihan sama kummalla mä lyön, niin se saa sieltä, niin lyöksi silloin tulla isommalla. Tai prophesy-kortti. Noin. 7. Ja mä saan sieltä, vaikka tulis guardeja, niin mä saan toisen pois. Ja mikä ice stormi? Mikä se toi tommonen on? By our service we honor time. Siitä saat guardia 5-3. On tääs pitänyt laittaa toiselle leinille. No, nyt jos ei mitään blokkeja tuu eteen, niin. Tää on aika pitkälti tässä. Okei, tää ei ollut vielä tässä. This day shall be auspicious. Hirveet määrät se sinne sanottu. Toisaalta mä noista noin, niin tehdään näin. Halt in the name of the Jarl. Sinä sieltä ja toi poistetaan toista noin. Noin, ja toisen tosiaan niin jätetään tälle puolelle. No ei. Tell me your injuries. Katsotaan. Ei mitään kuardikorttia. There's more to come. Their deaths will please the Queen of Shadows. Jos on enemmän helttiä. Pakkohan tää on katto. Mitkä kaksi korttia oli tullut? Guardia. Oi, toi oli ihan hyvä. Noniin. So long, Sakur. We're through. Come on. We've got to find Narafin before it's too late. Noniin. Tässä rewardia. Okei. Okay. Me jättääkö ne extra time each turn? Saako tää kahdesti hyökettyä? Onpa aika tiukka 10 mana. 6-6 ja tappaa mörökölin samalta leiniltä. Narafin. Noni, onks finaalimatsi? The Emperor himself. Come to what? Mutta sanoin, että tämä tarinahan on niinku ei voi tässä välttämättä kirjallisuuden Nobelin palkintoa. The culling has begun. I will unleash the fires of oblivion tonight. After I've added your body to the pyre. Meinaa mennä hommat huonoksi. Kyllähän tämä Band of Survivors on tähän asti ollut niin hyvä, että jatketaanpa edelleenkin samalla setillä. Lordi Narafin. Lätty lätise. Minä aloitan. Turha isoja kortteja. Alkuun. Okei. Can strain if there's enemy creature on this lane. 1/4. No en oo kyllä sinut, kylläpä lyö kovaa. Toisaalta niin. Niin, tämähän saman kokoinen ja tää antaa vielä healthia lisää kuin summii mörökölle, että aloitetaanpa sillä. Jaha. Ja nyt ollaan äkäisenä.
ei se mitään. Their deaths will bring glory to the empire. Siellä on 2 korttia jäljellä. 9 eroa. Se oli hyvä. Toisaalta niin... Mä teen niin, että jos mä tällä Ork Clansmanille pääsen... Katsotaas nyt, oliko mulla 2 arvosta vai pitääkö meillä laittaa toi Tyrtaas? Se on niinku hengiltä tuolla samaan tien, kun mä saan puffattua sitä. Tää on kurven kannalta pöliää pelata tää. Mut sitten mä tällä saisin ensi kierroksella... En mä tiedä. On tää. On hankalia. Tota, otetaan tonne toi trooperi. Trooperi kehiin, se saa olla nyt siellä jemeilissä ja lyön tällä nassu. 9 damakea tossa. Ai se tappo ton. Ei niin, just kun sillä oli toi breakthrough. No niin, nyt. Sieltä tuli tämä, mitä oli odoteltu. Elikkä vaikka sä laitat sen sinne, niin mähän tipautan. Katsotaas nytte. 3 ja 2. Elikkä... Täällä vapahtaa toi hengiltä. Ja sitten tää laitetaan tänne pieniksi jarruksi ja puffataan tota. Ja sillä lyö 7. Mut vähän rupee, et se ole kiire, mutta tää saa tota... I am the emptiness at the center of your home. Okei, olis pitänyt sanoa niin tyrmäneestä tonne. Sarge. 6. Hän menee sinne. Not in my city. For the green. Sitten kun ei pääse tota lyömään. 4 hittaria perässä. Jos ei, jos tää ei tätä poista, niin... Mä nyt sanoisin, että tää ei näytä hyvältä. 3 hittaria jäljellä. Ui, kökkö. No ei tätä kyllä nyt voittamassa olla. Seitsemän. Kun kumpikin noista tappaa, mut. Ei saa millään puffattua enää. Ei olisi tannut kuolla kuin 1 guardi, niin olisi saanut sen. No, ei se mitään. Ei jää ihmettele. Tiputetaan toi tolla. Ja sitten tehdään näin, että ammutaan tällä. Toivotaan, että toi AI sekoi ja se ei lyö naamaa. Oli aavistuksen tuulta toinen. Eli takkiin tuli, että Robina kävi. Ja mä melkein sanoin, että tässä vaiheessa niin kiitos kaikille seuranneille. Tykätkää plussapeukkua, jos vaikuttaa hyvältä. Ja jättäkää kommentteihin, jos näette, että pelasi jossain kohdalla väärin. Niin kommentteja ja ei oikeastaan muuta. Se on seuraavan kerta. Moi!